Hyvät kuuntelijat, Koraniohjelman jakso 50. Johdantokeskusteluissa, kuten myös luennassa, käsitellään tänään Koreuden suuran loppupuolta, Savun suura ja polvillaan olevan suuran alkuosa. Keskustelijoina ovat imami Anas Hasaria, ja professori Jaakko Hämeenattila. Koreuden suura siis jatkuu. Miten haluaisitte sitä esitellä kuulijoillemme? No siinä on yksi teema, joka hiukan jatkuu siitä viime kertaista, mistä puhuttiin islamista ja demokratiasta. Niin tuossa jakessa 31 näistä profeetan vastustajista sanotaan, että he, he sanovat, että, että miksi tätä korania ei ole lähetetty jollekin mahtimiehelle. Eli siinä on aika vahva tämä Korani, varsinkin just näissä vanhemmissa osissa ajatus siitä, että, että niin, Muhammed edustaa ikään kuin, ikään kuin tavallaan niin vähän vähäosaisia, tai hän ei ole näitä niin kuin kaupungin mahtimiehiä, jotka olisivat sitten se, joten kautta niin asiaa pitäisi hoitaa, vaan, vaan, vaan Korani on lähetetty niin loppujen niin semmoisen suhteellisen tavallisen ihmisen siinä merkityksessä, niin sellaisen kautta, ja, kautta ja että ikään kuin se ohittaa näitä yhteiskunnallisen hierarkian ajatukset, että pitäisi lähteä, lähteä liikkeelle siitä, että, että, että niin Korani olisi lähetetty sitten sen, sen, aikakauden tärkeälle henkilölle, vaan että, että Jumala puhuu, puhuttelee sinne suoraan niin pohjimmiltaan niin tavallisen ihmisen kautta sitten koko kansakuntaa. Niin, Jumala on se, joka valitsee, kenelle hän lähettää loppujen lopuksi, että mikä on mahtimies Jumalan, Jumalan kannalta on eri kuin mitä ihmisten, ihmisten käsitteen, mukaan. Ja tämä oli yksi, yksi sana, mitä, mitä sanottiin Taifissa, kun profeetta meni Taifiin, niin hänelle vastattiin tällä tavalla, miksi, miksi Korani lähetettiin sinulle, miksi sinä tulet kertomaan meille. Niin eikä, eikä yksi tästä Taifin tai Mekan mahtimiehelle. Niin sitten Jumala on se, joka loppujen lopuksi jakaa armonsa, kenelle hän tahtoo. Ja myös erottelee meitä tässä myös jakeessa 35 tulee tämä korjaus, niin liittyen tämän, että kaikki tämä koristelu ja kaikki, mikä on, on tässä vaan maanpäällistä loppujen lopuksi, jos joku jollakin on ä, rikkauksia, niin se ei ole tuomen päivän jälkeen paratiisissa hänelle välttämättä. Niin, ä, että tämä on vain koristeena tässä elämässä, olkoon se rahaa, kultaa, hopeaa vai mikä tahansa, Miten ylenpalttista elämää viettäisikään, kuten nähdään valit jossain palatseissa, niin silti tämä on vaan tämä maanpäällistä ja se on ohimenevää. Se ei ole siis tarpeellista jälkeisessä elämässä, mutta Näin. onko se kuitenkin sallittua tässä meidän elämässä? Siis äh, äh, aina rajoin, niin että äh, voi olla... Kohtuuden ko nimissä. Kohtuuden nimessä, ja on, eli jos annetaan, mikä köyhät tarvitsee, niin sitten... Joo. Eli, mutta kuitenkin, jos, jos nähdään se tasoero aika, aika suurena, että on ihmisiä, jotka ovat nälkäisiä ja sitten taas ne, jotka elävät tässä ylenpalttisuudessa, niin sitten tässä ei ole se. Eli nämä, nämä ylenpalttisuudessa elävät sitten ovat tehneet väärin. Ei sovi Korella, jos joku näkee nälkää. Hmm. Entäpä muuta, mitä täältä vielä löytyy, hyvät herrat? Siinä on sitten tosiaan 36 puhutaan siitä, että, että se, joka niin on, on sokea tälle varoituksen, niin se saa sitten saatanan, saatanan niin kuin se, niin kuin pienellä kirjoitetun saatan, eli yksittäisen saatanan sitten kumppanikseen. Ja se on aika, aika Koranin ajattelutavalla sellainen luontava ajatus, että jos ihminen, että periaatteessa ihmisellä on kyky olla, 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 olla niin kuin taipumatta saatanan, saatanan tällaisiin niin kuiskutuksiin ja, ja ehdotuksiin. Mutta jos ihminen itse ikään kuin kääntyy pois siitä, siitä, siitä oikeasta, joka käsityksen mukaan tietysti se islamin, islamin uskonto ja is, is, islamin säädökset, että jos ihminen itse kääntyy siitä pois, niin sitten hän on niin vapaata riistaa, riistaa saatanolle ja sitten se tulee se kuiskutteleva saatana, joka sitten rupeaa ehdottelemaan vielä kaikkea muutakin, mutta että ihminen on kuitenkin se, joka sinä ensi alkuun tekee sen valinnan, että hän kääntyy pois ja sen jälkeen hän, hän onkin sitten, sitten niin vapaata riistaa. Ja tässä myös keskeisenä myös nähdään siis sama aihe kuin, kuin edeltävässä suorassa, joka on profetuus. Niin taas nähdään esimerkkejä eri profetoista ja heidän tuominsa tarinoista ja heidän tarinoistaan, heidän keskustelusta kansojensa kanssa. Ja miten se vastaus pyydetään ihmeitä. Kun tuodaan ihmeet sitten, miten on se vastaus, niin valitettavasti on ne, jotka eivät usko. Niin tämä on myös toistuva teema tässä ja vähän ehkä laajemmalla tavalla kuin edellisellä edellisessä suurassa ollut. Mikäli me siirrymme tuonne suuran 44 puolelle, joka tulee tämän jakson tähän, tähän keskelle, niin siellä rupeaa tulemaan oikeastaan ensimmäisiä näitä vaikuttavia, vaikuttavia niin kuin paratiisia helvettikuvauksia, että niitä rupeaa tästä, tästä eteenpäin olemaan aika, aika paljonkin, mutta tämä on yksi näistä ensimmäisistä ja Siinähän, siinä on iskenyt heti ensimmäisenä, ainakin mulla niin kuin vahvasti, Vahvasti mieleen, mieleen tuo konkreettisuus, sillä näitä kuvaillaan, että ensin, ensin kuvaillaan, kuvaillaan niin kuin tuota helvetissä oli sitten samaa ruokaa, että se on kuin sulaa kuparia, jota kaadetaan heidän, heidän vatsansa, tai se on kuin kiehuvaa vettä, jota ihminen voi kuvitella, että se ei ole kauhean, kauhean hyvä ruokavalio myöhemmin, sitä niin kuin elaboroidaan vielä enemmän ja sitten puhutaan vielä enemmän. Ja sitten sinästä vastaavasti pian sen kohdan jälkeen tulee sitten yhtä ensimmäisenä nuo, nuo tummasilmäiset neidot ja, ja tuo sana, jonka mä käännän tummasilmäisenä tuossa koranikäännöksessä on oikeastaan juuri se, mistä, mistä paljonkin on puhuttu, nuo, nuo, paratiisin hourit, jotka hour tarkoittaa oikeastaan, oikeastaan siis on sil, silmään, silmiin liittyvä, liittyvä adjektiivi, joka tarkoittaa sellaista on vahva kontrasti, ikään kuin on tummat silmät ja kauniin valkoiset sitten se valkoinen osuus. Ja ne ovat juuri näitä paratiisin neitoja, joista on, on paljonkin puhuttu, että siellä sitten hurskata odottaa, odottaa kaikki mukavat asiat silloin. Varjoisa puutarha ja tietysti Arabian niemimaan oloissa se varjoisuus kuulostaa vähän eri tavalla kuin miten se suomalaisen korvissa ehkä kuulostaa, mikä myöskin täytyy muistaa, kun puhutaan sateesta. Eli su suomalainen kesämökillä oli, oli, ja ei ehkä, ehkä aina osaa arvostaa sitä, että sade on niin Jumalan, Jumalan, armo, rahma, mutta näin se, se, se islamilaisen näkemyksen on, mukaan on. Ja sitten tosiaan siellä paratiisissa myöskin tätä, on, siellä on silkeä brokadia ja, ja siellä on kaikkia hedelmiä ja kaikkea täydellistä. Se on hyvin semmoista niin konkreettisia vi visuaalisia kielikuvia, jotka, jotka Jota käytetään sekä paratiisin että helvetin kuvailussa. Ehkä tässä myös hyppäsit sen heti, heti, sen asian loppuun, kun tässä alkaa, alkaa se suora nimenomaan sen nimen mukaan siellä savu. Ja savu on yksi tuomiopäivän enteistä. Eli ennen kuin päästään tuomiopäivään ja, ja paratiisiin ja oli, oli, myös annettu yksi näistä enteistä, joka on äh, suurista enteistä, joka on tämä savu. Ja tässä tämä alkaa sillä. Ja että, se tulee ennen tuomiopäivää ja ihmiset näkevät se valtava savu, joka peittää koko, koko maailman. Tämä on yksi, yksi, Sitten siirrytään näihin toinen <tuhun> päivän tapahtumiin. Ja... Sitten myöskin, jos nyt puhutaan yleensä näistä, kun me ollaan puhuttu alkukirjaimista, niin tässä on, kuulijakin on ehkä huomannut ja huomautu tuossa jatkossa, että tässä on vielä muutamia näitä HM-alkuisia alkuisia suuria, ja ne on juuri koottu, koottu Koranissa peräkkäin, niistä, niitä, niistä käytetäänkin sellaista yhteistyötä kuin havaa suuret, no. eli ne HM-alkuiset suuret, jotka eivät olekaan ja Mauritsiin viittaa no. tässä yhteydessä, vaan johonkin aivan, aivan muuhun. On. Onko näillä mainitsemilla siis suurilla jotakin sisällöllistä no. yhteyttä myös toisiinsa, vai liittyykö tämä yhteys vain ainoastaan näihin alkukirjaimiin? Alku, aina ne alkaa tällä tavalla ja sitten viittaa, muistuttaa Koranista, koska tämä on, Korani on näistä kirjaimista. Ja, ko, ja, siinä heti Korania mainitaan niiden jälkeen. Ö, tämä on muistutus, että Korani on keskeinen, keskeinen asia tässä, että nämä kirjaimet ovat keskeinen, ö, keskeisiä Koranin muodostamiselle. Aivan. Niin. Olemmekin jo etenemässä seuraavaan suuraan, eli suuraan 45 polvillaan olevan suuraan. Miten tämä olisi syytä aloittaa, hyvät herrat? Ja taas Jäätiä viittaa tuomiopäivän tapahtumiin. Ja tämä myös edelleen, kuten nämä, myös on keskeinen, keskeinen asia näissä, näissä suurissa, jotka alkavat häämiin. Siinä on myöskin tuomista, ollaan täällä puhuttu useampaan kertaan niin tuo, tämän suuren loppupuolella. Puhutaan siitä, ku puhutaan siitä, kuinka tuomiopäivänä jokainen kansa kutsutaan sen oman kirjansa luokse. Että siinä on tuo, sanoisin, joukkoistuminen käyttääkseni modernia, modernia termiä, niin siitä, että tuomiopäivänä ihmiset menevät joukkoon toiset menevät paratiisiin toiset helvettiin. Ja sitten vielä, vielä näissä, näissä, niin kaikki ne, jotka ovat noudattaneet jotain profeetta, niin heidät kutsutaan ikään kuin omaan joukkoonsa, joka sitten kulkee sinne omaan oman kohtalonsa, ja, ja toiset kulkevat sitten, sitten toisessa joukossa. Aivan. Kiitoksia. Siirrymme kuuntelemaan tämän jakson luentaosuutta. Varoittaja sanoi: Entäpä jos minä antaisin teille paremman johdotuksen kuin se, mikä isillänne oli? He vastasivat: Emme me usko siihen, mitä teidät on lähetetty tuomaan. Niin me kostimme heille. Katso, kuinka kieltäjien on käynyt. Abraham sanoi isälleen ja kansalleen. Minä sanoudun irti niistä, joita te palvotte, paitsi hänestä, joka on minut luonut. Hän johdattaa minua. Abraham juurrutti tämän uskon jälkeläisiinsä, jotta he kääntyisivät Jumalan puoleen. Minä olen antanut näiden ihmisten ja heidän isiensä olla rauhassa siihen asti, kunnes he ovat saaneet totuuden ja selkeän lähettilään. Kun totuus esitettiin heille, he sanoivat, tämä on taikuutta, emme me usko siihen. He sanoivat myös, miksi tätä koraania ei ole lähetetty jollekulle näiden kahden kaupungin mahtimiehelle? Heidänko asiansa on jaella sinun herrasi armolahjoja? Mehän olemme jakaneet vaurautta tässä elämässä ja nostaneet toiset toisia korkeammalle, jotta jotkut ottaisivat muita palvelijoikseen. Herrasi armo on parempi kuin heidän aarteensa. Ellemme olisi tienneet kaikkien ihmisten tulevan siitä yhtä epäuskoisiksi, olisimme voineet antaa niiden taloihin, jotka eivät usko armolliseen, hopeiset katot sekä portaat, joita he voisivat nousta, ja taloihin portit ja lepovuoteet, joilla he voisivat makailla, ja muuta koreutta. Onhan kaikki tämä vain tämän elämän väliaikaista nautintoa, ja tuon puoleinen on varattu herrasi luona hurskaille. Sille, joka on sokea, armollisen lähettämälle varoitukselle. Me määräämme saatanan toveriksi, joka estää häntä kulkemasta tietä, vaikka hän luuleekin sitä kulkevansa, kunnes hänet tuodaan meidän luoksemme, ja hän sanoo toverilleen. Kumpa olisimme toisistamme kaukana kuin Itä ja Länsi? Siinäpä vasta huono toveri. Te olette tehneet vääryyttä, eikä teitä sinä päivänä auta se, että joudutte yhdessä rangaistukseen. Sinäkö saisit kuurot kuulemaan? Tai voisit johdattaa sokeita ja niitä, jotka ovat selvästi eksyksissä? Kenties me otamme sinut pois ennen kuin rankaisemme heitä, mutta kyllä me heille kostamme. Tai sitten me annamme sinun nähdä sen, minkä olemme heille luvanneet. He ovat meidän vallassamme. Pidä siis kiinni siitä, mitä sinulle on ilmoitettu, sillä sinä olet oikealla tiellä. Tämä on varoitus sinulle ja kansallesi. Te joudutte tilille kysyn niiltä lähettiläiltä, jotka olemme lähettäneet ennen sinua, olemmeko asettaneet armollisen rinnalle muita jumalia palvottaviksi? Me lähetimme Mooseksen viemään merkkimme Faaraolle ja hänen ylimyksilleen. Mooses sanoi, minä olen maailman Herran lähettiläs. Kun hän esitti heille meidän merkkimme, he nauroivat hänelle. Me näytimme heille toinen toistaan mahtavampia merkkejä ja kuritimme heitä, jotta he kääntyisivät. Ja he sanoivat, Taikuri, rukoile Herraasi meidän puolestamme, onhan hän luvannut kuulla sinua. Me kuljemme nyt oikeaa tietä. Kun poistimme heidän koettelemuksensa, he rikkoivat heti sopimuksensa, ja Faarao antoi kuuluttaa kansalleen. Kansani, eikö Egyptin kuninkuus kuulukin minulle? Eivätkö nämä joet virtaa jalkojeni juuressa, ettekö te ymmärrä? Vai enkö ole parempi kuin tämä alhainen mies, joka tuskin osaa edes puhua? miksi hänellä ei ole kultaisia rannerenkaita? Miksi enkelit eivät ole tulleet hänen kanssaan? Faarao sai kansansa vakuuttuneeksi ja se totteli häntä. Se oli syntinen kansa. Kun he loukkasivat meitä, me kostimme ja hukutimme heidät kaikki ja teimme heistä menneen kansan ja esimerkin tuleville polville. Kun Marian poika mainitaan, kansasi kääntyi pois sanoen, Hänkö muka olisi parempi kuin meidän Jumalamme? He puhuvat hänestä vain kiistelläkseen. Ovatpa he riitaista väkeä. Jeesus oli vain palvelijamme, jolle me osoitimme armoamme ja jonka me teimme esikuvaksi israelilaisille. Jos me tahtoisimme, voisimme asettaa enkelit teidän tilallenne maan päälle. Tämä on tieto viimeisestä hetkestä. Älkää siis epäilkö sen tulemista, vaan seuratkaa minua. Tämä on oikea tie. Älkää antako saatanan estää teitä, sillä hän on ilmeinen vihollisenne. Kun Jeesus antoi selkeät todisteet, hän sanoi, Olen tuonut teille viisauden selvittääkseni teille osan siitä, mistä te kiistelette. Pelätkää Jumalaa ja totelkaa minua. Jumala on minun herrani ja teidän herranne. Palvokaa häntä, sillä tämä on oikea tie. Silti lahkot alkoivat kiistellä keskenään. Voi pahantekijöitä, kun tuskallisen päivän rangaistus heidät kohtaa. Voivatko he muuta odottaa kuin että viimeinen hetki kohtaa heidät yllättäen, kun he vähiten osaavat sitä odottaa? Sinä päivänä ystävistäkin, hurskaita lukuun ottamatta, tulee toistensa vihollisia. Palvelijani, ei teidän tarvitse pelätä tänään eikä tulla surullisiksi, teidän, jotka uskoitte merkkeihimme ja alistuitte käykää onnellisina paratiisiin puolisoittenne kanssa. Kultaiset maljat ja tarjottimet kiertävät heidän parissaan täynnä kaikkea, mitä vain voi haluta tai mikä silmää miellyttää. Siellä te saatte asua ikuisesti. Tämä on paratiisi, jonka olette saaneet perintöosaksenne tekojenne ansiosta. Siellä te saatte paljon hedelmiä syödäksenne. Syntiset joutuvat ikuisiksi ajoiksi helvetin rangaistukseen, josta he eivät saa hetkenkään vapahdusta, vaan he menettävät siellä toivonsa. Emme me tee heille vääryyttä, vaan he ovat tehneet sitä itse. He huutavat. Malik, herrasi täytyy lopettaa tuskamme. Malik vain vastaa. Tänne teidän on jäätävä. Me olemme näyttäneet teille totuuden, mutta useimmat teistä inhoavat totuutta. Vai ovatko uskottomat päättäneet jotakin? Mekin olemme päättäneet. Vai kuvittelivatko he, ettemme me kuule heidän salaisuuksiaan ja neuvonpitoaan? Kuulemmehan me, ja lähettiläämme ovat heidän luonaan kirjoittamassa muistiin. Sano, jos armollisella olisi lapsi, olisin minä ensimmäisenä tätä palvomassa. Taivaan ja maan ja valtaistuimen herra on sen yläpuolella, mitä te sanotte. Jätä heidät puhelemaan ja laskemaan leikkiä siihen asti, kunnes koittaa päivä, jolla heitä on uhattu. Hän on taivaan ja maan Jumala, hän on tietävä, viisas. Siunattu hän, jolle kuuluu taivaan ja maan ja kaiken niiden välissä olevan valtius. Hän tietää, milloin viimeinen hetki koittaa, ja hänen luokseen teidän on palattava. Ne, joita he rukoilivat hänen lisäkseen, eivät voi heitä auttaa. Heitä voivat auttaa vain ne, jotka todistavat oikein ja jotka tietävät. Jos kysyisit heiltä, kuka heidät on luonut, he vastaisivat Jumala. Kuinka he voivat siis olla näin nurinkurisia? Ja hänen puheensa: Herrani, nämä ihmiset eivät usko. Anna heille anteeksi ja sano: Rauha, kyllä he saavat vielä tietää. 44. Savun suura. Jumalan armeliaan armahtajan nimeen. H.M. Kautta selkeän kirjan. Me olemme lähettäneet sen alas siunattuna yönä varoittaaksemme ihmisiä. Sinä yönä kaikki tärkeät asiat ratkaistaan meidän käskystämme. Me olemme lähettäneet lähettiläitä herrasi armotekona. Hän on kuuleva, tietävä. Hän on taivaan ja maan ja kaiken niiden välissä olevan Herra. Kumpa te vain uskoisitte varmasti. Ei ole muuta Jumalaa kuin hän. Hän herättää henkiin ja hän antaa kuolla. Hän on teidän ja esi Herra. He vain pilailevat ja epäilevät. Odota päivää, jona taivas peittyy sakeaan savuun, joka kätkee ihmiset alleen. Tämä on tuskallinen rangaistus. Herramme, vapauta meidät tästä rangaistuksesta, nyt me uskomme. Kuinka he nyt ottavat varoituksen vastaan, vaikka heille tuli jo aiemmin selkeä lähettiläs, mutta he kääntyivät pois sanoen. Hän on vain hullu, jota on opetettu. Kyllä me lykkäämme teidän rangaistustanne vielä hetken, mutta te vain palaatte synteihinne. Sinä päivänä, jona me hyökkäämme suurella voimalla, me kostamme. Ennen heitä me koettelimme Faaraon kansaa, kun heidän luokseen tuli jalo lähettilä sanoen, Päästäkää Jumalan palvelijat minun mukaani, sillä minut on lähetetty teille uskollisena lähettiläänä. Älkää olko ylimielisiä Jumalaa kohtaan, minä esitän teille selkeän valtuutuksen. Minä turvaudun Herraani ja teidän Herraanne, ettette kivittäisi minua. Ellette usko minuun, antakaa minun ainakin mennä rauhassa. Hän rukoili Herraansa. Nämä ovat syntisiä ihmisiä. Vie palvelijani yöllä pois, sillä teitä lähdetään seuraamaan. Jätä meri paljaaksi, sillä Faaraon joukkojen on määrä hukkua. Kuinka monia puutarhoja ja lähteitä Faaraon joukot jättivätkään taakseen, peltoja ja erinomaisia seutuja ja ylellisyyttä, josta he olivat nauttineet. Näin tapahtui, ja me annoimme toisen kansan periä heidät eivät taivas ja maa heitä itkeneet, eikä heille suotu lykkäystä. Me pelastimme israelilaiset nöyryyttävästä rangaistuksesta Faaraon käsistä. Hän oli ylenmäärin korskea. Me valitsimme heidät kaikkien ihmisten joukosta tietomme takia ja annoimme heille merkkejä, jotka olivat ilmeinen koettelemus. Ihmiset sanovat, on vain tämä yksi kuolema, eikä meitä sen jälkeen herätetä henkiin, jos väitätte puhuvanne totta, tuokaa isämme meille takaisin. Ovatko he muka parempia kuin Tubain kanssa ja ne, jotka elivät ennen heitä? Heidätkin me hävitimme, sillä he olivat syntisiä. Emme me ole huvin vuoksi luoneet taivasta ja maata ja kaikkea, mitä niiden välissä on. Me loimme ne totuuden tähden, mutta useimmat heistä eivät tiedä. Erottelun päivä on teidän määräaikanne. Silloin ystävä ei voi hyödyttää ystäväänsä eikä ketään auteta, paitsi niitä, joita Jumala armahtaa. Hän on mahtava, armollinen. Tsakkun puu on syntisten ruokana kuin sulakupari, jota kaadetaan heidän vatsaansa, tai kuin kiehuva vesi. Tarttukaa häneen ja raahatkaa hänet keskelle helvettiä. Kaatakaa hänen päälleen rangaistukseksi kiehuvaa vettä. Maistan nyt tätä sinä mahtava ja ylhäinen. Tämä on nyt se, mitä te ette uskoneet olevan. Hurskaat ovat turvallisessa paikassa, puutarhassa lähteiden partaalla, pukeutuneena silkkiin ja brokadiin, toinen toistensa vieressä. Me annamme heille puolisoiksi tummasilmäisiä neitoja, siellä heidän tarvitsee vain pyytää kaikessa rauhassa, niin he saavat kaikkia hedelmiä, eikä heidän tarvitse siellä maistaa kuolemaa ainoan kuolemansa jälkeen, vaan Jumala varjelee heitä tulen rangaistukselta. Tämä on Herrasi armo ja suurin voitto. Me olemme tehneet tämän lukemisen sinulle helpoksi, jotta he ottaisivat varoituksen vastaan. Odota siis. Hekin saavat odottaa. 45. Polvillaan olevan suura. Jumalan armeliaan armahtajan nimeen. HM. Jumalan mahtavan tietävän luota lähetetty kirja. Taivaassa ja maassa on merkkejä uskoville, ja teidän luomisessanne ja eläinten leviämisessä on merkkejä ihmisille, jotka ovat varmoja uskossaan. Samoin yön ja päivän vuorottelussa ja sateessa, jonka Jumala lähettää virvoittamaan Martaan maan, ja tulten vaihtelussa on merkkejä ihmisille, jotka ymmärtävät. Nämä ovat Jumalan merkkejä, joita me tosiaan luemme sinulle. Mihin tarinaan ihmiset enää uskoisivat, jos he eivät usko Jumalaan ja hänen merkkeihinsä? voi valehtelevaa syntistä, joka kuulee Jumalan merkkejä luettavan, mutta pysyy korskeana, kuin ei olisi niitä kuullutkaan. Vie hänelle sanoma tuskallisesta rangaistuksesta. Kun hän saa kuulla jonkin merkeistämme, hän ottaa sen pilkakseen. Hän kuuluu niihin, joita odottaa nöyryyttävä rangaistus. Heitä odottaa helvetti. Eivät heidän ansionsa voi heitä auttaa, eivätkä ne, joita he ottavat suojelijoikseen Jumalan sijasta, heitä odottaa mahtava rangaistus. Tämä on johdatus. Mutta niitä, jotka eivät usko Herransa merkkeihin, odottaa tuskallinen vihan rangaistus. Jumala on antanut meren teidän hallittavaksenne, jotta laivat kyntäisivät sitä hänen käskynsä mukaan, ja te voisitte tavoitella hänen jakamaansa vaurautta, ja olisitte kiitollisia. Hän on antanut teidän käytettäväksenne kaiken, mitä taivaassa ja maassa on. Tässä on merkkejä pohtiville ihmisille. Käske uskovien antaa anteeksi niille, jotka eivät toivo Jumalan voiton päivien tulevan. Hän kyllä palkitsee kunkin kansan sen ansioiden mukaan. Joka tekee hyvää, tekee sitä omaksi edukseen, ja joka tekee pahaa, tekee sitä omaksi tappiokseen. Lopulta teidän on palattava Herranne luo. Me annoimme israelilaisille kirjan, päätösvallan ja profetian, ruokimme heitä kaikilla hyvällä, suosimme heitä kaikkia muita enemmän ja annoimme heille selkeät merkit käskystämme. Keskinäisessä kateudessaan he kuitenkin alkoivat kiistellä saatuan tiedon. Ylösnousemuksen päivänä herrasi tuomitsee heidän kiistansa. Sitten me annoimme sinulle oman tiesi käskystämme. Seuraa siis sitä, äläkä niiden haluja, jotka eivät tiedä eivät he voisi auttaa sinua Jumalaa vastaan. Väärintekijät ovat toistensa ystäviä, mutta Jumala on hurskaiden ystävä. Tämä on selkeä todistus ihmisille ja johdatus ja armo niille, jotka ovat varmoja uskossaan. Vai luulevatko ne, jotka syyllistyvät pahoihin tekoihin, että me pitäisimme heitä elämässä ja kuolemassa samanveroisina kuin niitä, jotka uskovat ja tekevät hyviä töitä? Huonosti he päättelevät. Jumala on Todellakin luonut taivaan ja maan, jotta jokainen sielu saisi palkkansa ansionsa mukaan, eikä kenellekään tehtäisi vääryyttä. Mitä arvelet siitä, joka on ottanut halunsa Jumalakseen, ja jonka Jumala on tietoisesti eksyttänyt, sinetöinyt hänen korvansa ja sydämensä ja pannut hänen silmilleen peiton? Kuka voisi johdattaa häntä, kun Jumala on hänet eksyttänyt? Ettekö te ota varoitusta vastaan? He sanovat: On vain tämä yksi elämä. Me elämme ja me kuolemme ja aika on se, mikä meidät hävittää. Eiväthän he tiedä tästä mitään, vaan ainoastaan arvailevat. Kun heille luetaan meidän selkeitä merkkejämme, he eivät osaa muuta sanoa kuin: Jos puhutte totta, tuokaa meidän isämme takaisin. Sano. Jumala herättää teidät henkiin, antaa teidän sitten kuolla ja kokoaa teidät ylösnousamuksen päivänä, jota ei voi epäillä. Mutta useimmat ihmiset eivät tiedä. Jumalalle kuuluu taivaan ja maan valtius. Kun viimeinen hetki koittaa, valheeksi väittäjät joutuvat perikatoon. Voit nähdä kansat polvillaan, ja jokainen kansa kutsutaan kirjansa luo. Tänään teidät palkitaan teidän tekojenne mukaan. Tässä on kirjamme, joka puhuu teitä vastaan totuuden mukaisesti. Me olemme kirjoittaneet muistiin teidän tekonne. Jumala vie armoonsa ne, jotka ovat uskoneet ja tehneet hyviä töitä. Tämä on ilmeinen voitto. Mutta niille, jotka eivät uskoneet, sanotaan. Eikö merkkejäni ole luettu teille? Te vain olitte korskeita ja teitte rikoksia. Kun teille sanottiin, että Jumalan lupaus ja viimeinen hetki, jota ei voi epäillä, ovat tosia, te vastasitte. Emme me tiedä, mistä hetkestä te puhutte. Me vain uumoilemme, emmekä ole varmoja. He saavat nähdä pahat tekonsa. Ja se, mitä he pilkkasivat, ottaa heidät valtaansa. Heille sanotaan: Tänään me unohdamme teidät niin kuin te unohditte tämän päivän. Teidän majapaikkanne on tuli, eikä kukaan teitä auta, sillä te piditte Jumalan merkkejä pilkkananne, ja maallinen elämä johti teidät harhaan. Sinä päivänä he eivät enää pääse tulesta pois, eikä heidän anneta sovittaa tekojaan. Kunnia Jumalalle. Taivaan, maan ja ihmisten herralle. Hänelle kuuluu kunnia taivaassa ja maassa, hän on mahtava, viisas.